keskiviikkoiltaa, kuten tuosta alkuleijarista näittekin, niin, tällä kertaa makutestissä Vanilla Cola Soda Poppi Saimaan Brewing Company. Eli tää on ihan, huomasin taas tuossa uutuuden, kun kävelin kauppojen hyllyllä, etsin ihan muuta, niin tämmönen osu silmiin. Katsotaan minkälaista tää on. Minkälaista juomaa tää on. Tää kannattaa avata kyllä varauksella, tää juoma meinaa. Pari kertaa on käynyt silleen, että on ollut koko hytti täynnä. Tulee ihan vaniljan tuoksu tulee heti ekana. Oikein voimakas vaniljan tuoksu tulee heti ekana tästä. Joo, kyllä tässä maistuu tommonen pehmeä vanilja. Maistuu tässä ihan hyvä juoma. Kyllä mä suosittelen kolan ystäville. Tää on muuten aika lähellä sitä Coca-Colan. Jos ootte sitä Coca-Colan vanilja makua maistanut. Tää on aika lähellä sitä. Todella hyvällä maulla tehty. Sopiva määrä vaniljaa. Ei ole liian vahva toi maku. Tää on todella hyvä. On. Erittäin hyvä. Ja vielä Suomi-lipun saanut. Avainlipun saanut. Todella hyvä tuote. Kyllä näköjään Saimaalla jotain osaa tehdä. Muuta kuin kalastaa. Ja veneellä. Erittäin hyvä. Tää on kyllä oikeasti todella hyvää. Meidän paranee vaan paljon näitä limuja juoda. Mä oon yrittänyt vähentää näitä. Mä en paljon enää näihin limuihin. Koske muuta kuin makutestien osalta vaan. No silloin tällöin, eihän mä koko aika teen näitä makutestejä, että se on silloin tällöin. Mutta tää on mun mielestä tää on erittäin hyvä. Jos limuja jois nykyäänkin koko aika, niin kyllä mä voisin tämmösen ostaa semmoisen 30 tölkin. Onko se verkkokaupassa vai 24 tölkkiä, niin voisin ostaa tämmösen setin. Kyllä mä suosittelen tätä erittäin lämpimästi kolan ystäville. Todella hyvän makunen. Ja makutestiahan taas tulee sitten, kun tulee joku tuote, minkä mä huomaan, niin makutestia tulee taas, että muistakaa tilata kanavaa. Ne, ketkä katsoo nämä makutestivideot, niin kyllä niitäkin tulee, että senkin takia voi sitten tilata tämän kanavan. Ja paljon muutenkin sisältöä on tulossa. Nyt on tulossa taas koko aika kaiken näköistä erilaista kivaa pientä. Ja huomenna tulee tietysti taas aamuvideo. Meidän taas työmaalle tuonne valvontahommiin, niin siinä tulee taas. Mä teen taas siinä jonkun videon. Katsotaan nyt, mitä ne saa keksittyä taas toi uutisankkuri tai eduskuntahomma tai muuta. Niin. Kyllä sieltä taas joku semmonen uutinen tippuu, mihin mä otan kantaa. Mutta muista, pysy kanavalla ja tilaa kanava ennen kaikkea. Kiitos kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin.